Tässä tulee ihmeellisiä faktoja Suomen luonnosta. Jos sä opiskelet suomea, niin sä saatat ehkä ajatella, että nämä faktat luonnosta ei auta paljon esimerkiksi työn löytämisessä. Ne ei ehkä liity sun elämään juuri mitenkään, tai ainakin siltä se vaikuttaa. Tosiasiassa luonto vaikuttaa meidän elämään monin tavoin, niin kuin sä ehkä tiedät, vaikka sen voi varmaan unohtaa helposti, jos asuu kaupungissa. Monille suomalaisille luonto on tärkeä asia. Mä olen yksi heistä, vaikka mulla on monia muitakin kiinnostuksen kohteita. Ja monet suomalaiset on ylpeitä meidän luonnosta. Jos sä tiedät asioita Suomen luonnosta, niin voi olla helpompaa löytää puheenaiheita suomalaisten kanssa. Mä uskon, että monet teistäkin voi olla aika innoissaan, jos joku tietää jotain faktoja teidän alkuperäisen kotimaan luonnosta. Tässä tulee ensimmäinen fakta. Maailman nopein eläin elää Suomen luonnossa. Tosin Suomi ei ole ainoa valtio, jossa se asustaa. Kuten sä ehkä tiedät, maailman nopein eläin ei ole gepardi. Se on maailman nopein maaeläin. Maailman nopein eläin on muuttohaukka. Se nappaa muita lintuja syöksymällä ylhäältä alas. Se voi syöksyä jopa 400 kilometrin tuntivauhtia. YouTubessa voi katsoa siitä videon hakusanoilla BBC Peregrine Falcon Skydive. Ja seuraava fakta. Suomessa on maailman eniten soita suhteessa pinta-alaan. Suomen maapinta-alasta soita on peräti noin 20%. Miksi meillä on niin paljon soita? Tämä johtuu paljolti siitä, että Suomi on suht viileä maa ja viileässä maassa vesi ei haihdu niin paljon maaperästä. Toinen syy on se, että tämä valtio on suht tasainen, mutta ei täysin tasainen. Niin täällä on paikkoja, joihin vesi jää loukkuun aika helposti. Näin syntyy paljon soita ja järviä. Jotkut kohdat suosta voi olla vaarallisia, koska niihin voi upota, niihin voi hukkua. Tällaista kohtaa suossa kutsutaan suon silmäksi. Mä asuin lapsena hyvin lähellä yhtä pientä suota. Mä kuvittelin silloin, että joku oli ehkä joutunut suon silmään ja hukkunut sinne. Ja mä kuvittelin, että nyt hän kummittelee siellä. Siksi mua vähän jännitti kulkea tämän suon lähellä, varsinkin jos oli hämärää tai pimeää. Monet hyönteiset, kuten hyttyset, viihtyy monilla suoalueilla. Niinpä Suomessa on aika paljon hyttysiä, mikä voi olla vähän ärsyttävää, mutta nykyteknologialla voi suojautua aika helposti hyttysiltä. Sammakot ja sisiliskot syövät ötököitä, joten ne viihtyy hyvin soilla. Sammakot tarvitsevat muutenkin kosteutta lisääntymisessä ja sitähän suolla riittää. Myös monet linnut syövät hyttysiä ja muita ötököitä, niin suot ovat heille myös mukavaa seutua. Loppukesästä suolla kasvaa hillaa, joka on marjalaji. Karhut pitävät hillasta. Niinpä ne viettävät aikaa aika paljon soilla loppukesästä. Niiden pitää lihottaa itseään talvea varten. Myös jotkut ihmiset tekevät tätä samaa. Suosta voi kerätä turvetta ja sitä voi käyttää muun muassa energian tuotannossa. Sitä voi polttaa ja näin voi tuottaa sähköä ja lämpöä. Turve on hitaasti uusiutuva
luonnonvara. Suomessa on 168 000 järveä. Tähän lukuun on laskettu järvet ja lammet, joiden pinta-ala on yli 500 neliömetriä. Suomen isoimmassa järvessä Saimaalla on harvinainen norppalaji nimeltään Saimaan norppa. Se on ainoa nisäkäslaji, joka elää vain Suomessa. Saimaan norppa on sopeutunut elämään makeassa vedessä. Suomen maapinta-alasta on metsää noin 75%. Lumi on melko painavaa ja se katkoo metsän suurien puiden oksia. Alueilla, joilla on paljon lunta, puut ovat melko hoikkia. Näillä puilla on vain lyhyitä oksia. Suomessa on sellainen aika harvinainen juttu, että täällä saa liikkua myös yksityisissä metsissä aika vapaasti. Niissä saa kerätä esimerkiksi marjoja ja sieniä. Melkein kaikissa metsissä voi myös yöpyä aika vapaasti teltassa. Roskat pitää tietenkin ottaa mukaan. Tämä on ehkä itsestään selvää monille, mutta monet suomalaiset reagoivat aika voimakkaasti, jos heittää roskia luontoon tai puistoihin. Se ärsyttää monia meistä aika paljon, vaikka jotkut suomalaiset tekee sitä myös. Myös Suomen kaupungeissa on suht paljon metsää ja luontoa, ainakin useimmissa. Tämä on ollut aika helppo järjestää, koska Suomessa on aika pieni väkiluku, mutta Suomen pinta-ala on silti suhteellisen suuri. Jos vertaa moniin muihin Euroopan valtioihin, niin myös täällä Helsingissä on aika paljon metsiä ja puistoja. Joku on sanonut, että Helsinki ei ole kaupunki, jossa on puistoja, vaan Helsinki on puisto, jossa on pieniä kaupunkeja. Luonto lisää ihmisten hyvinvointia, se rauhoittaa mieltä. Leikkiminen likaisessa luonnossa vaikuttaa myönteisesti myös lasten immuunijärjestelmään. Mun käsitys on se, että kun perusasiat on elämässä kunnossa, niin ihmiset jaksaa kiinnittää enemmän huomiota luontoon. Ja silloin sen suojelu ja ylläpito ja järkevä hyödyntäminen tulee prioriteetiksi. Siksi monissa maissa, joissa on matala elintaso, ei ajatella niin paljon luontoa, vaikka se voisi olla aika järkevää esimerkiksi turismin ja maanviljelyksen kannalta. Myös koulutustaso vaikuttaa tietenkin luontosuhteeseen. Miksi Suomessa on niin pimeää keskitalvella ja miksi täällä päivät on niin pitkiä kesällä? Syy on se, että Suomi on suhteellisen lähellä pohjoisnapaa eli maapallon lakea. Meidän valtio on yhtä pohjoisessa kuin esimerkiksi Alaskan osavaltio Amerikassa ja monet alueet Pohjois-Siperiassa. Ja maapallon akseli ei osoita suoraan ylöspäin. Meidän planeetta on vähän kallellaan. Kesällä pohjoisnapa on kallellaan aurinkoon päin. Silloin tänne tulee paljon auringonvaloa ja lämpöä ja päivät on pitkiä. Talvella taas pohjoisnapa on kallellaan auringosta poispäin. Siinä vaiheessa tänne tulee vain vähän valoa ja lämpöä ja silloin päivät on lyhyitä. Itse asiassa talvella on parin kuukauden jakso, jolloin aurinko ei nouse ollenkaan horisontin yläpuolelle Lapissa. Tätä aikaa kutsutaan kaamokseksi. Kesällä taas Pohjois-Suomessa Lapissa on parin kuukauden
aika, jolloin aurinko ei laske ollenkaan horisontin alapuolelle. Silloin on niin kutsuttu yötön yö. Talvella Lapissa näkee aika paljon revontulia. Välillä niitä näkee myös täällä Etelä-Suomessa. Kesällä niitä ei voi nähdä, koska aurinko valaisee koko ajan taivasta, koska yöllä se on lähellä horisonttia, myös täällä Etelä-Suomessa. Vaikka täällä Etelä-Suomessa aurinko kyllä laskee myös keskikesällä hieman horisontin alapuolelle. Talvella täällä Suomessa on suht paljon lunta. Tosin joinain talvina täällä Etelä-Suomessa, Helsingissä esimerkiksi lunta ei ole kovin paljoa, mutta yleensä sitä sataa ihan kohtuullinen määrä. Vaikka talvella on lyhyet päivät, niin valkoinen lumi heijastaa paljon valoa, joten se antaa tietynlaista kaunista valoa. Eläimet ja kasvit ovat sopeutuneet vuodenaikojen vaihteluun. Esimerkiksi kun täällä alkaa olla aika kylmää, niin monet linnut muuttavat etelään. Tosin jotkut linnut talvehtivat täällä. Mä olen aina ihmetellyt, miten niiden jalat eivät jäädy, koska linnuilla ei tietenkään ole kenkiä käytössä. Mutta niin, jotkut heistä voivat talvellakin uida kylmässä vedessä. Mutta näiden lintujen jalat eivät jäädy siksi, että niiden laskimot ja valtimot ovat ihan vierekkäin. Ja valtimoiden lämmin veri lämmittää laskimoiden verta. Jotkut eläimet vaihtavat talvella talviturkkiin tai talvihöyheniin, jotka on valkoisia ja paksumpia kuin kesäturkki ja kesähöyhenet. Jos lumi sulaa hyvin aikaisin, niin jotkut eläimet ovat vähän pulassa. Heillä on vielä valkoinen turkki, jonka saalistajat voivat nähdä helposti vihreässä maastossa. Jotkut eläinlajit nukkuvat talviunta. Karhu on yksi niistä. Suomen luonnossa elää yksi kissaeläin. Lajin nimi on ilves. Sillä on paksu turkki ja melko lyhyt häntä. Sen tassut ovat melko isot, joten sen on helpompaa liikkua pehmeässä lumessa. Miksi Suomen maasto on suht tasaista? Varsinkin täällä Etelä-Suomessa ja Länsi-Suomessa maa on suhteellisen alavaa. Täällä ei ole paljoa vuoria. Pohjois-Suomessa on jonkinlaisia vuoria tai tuntureita. Myös täällä Etelä-Suomessa oli muinoin vuoria ja tulivuoria. Nämäkin olivat varmasti jonkinlaisia vuoria miljardeja vuosia sitten, mutta nämä vuoret muodostuivat tosiaan jo miljardeja vuosia sitten ja valtavat vuoretkin kuluvat vähitellen. Eroosio pienentää niitä pikkuhiljaa ja Suomessa ne ovat kuluneet erityisen paljon, koska täällä on ollut useita jääkausia ja jääkausien aikana täällä on ollut monta kilometriä paksu jääkerros, joka jauhaa kiveä. Jos mä oikein muistan, niin viimeinen jääkausi päättyi noin 10 000 vuotta sitten. Tämä monta kilometriä paksu jääkerros, se oli niin painava, että se painoi maata alaspäin. Ja myös tällä hetkellä maaperä nousee yhä ja se tavallaan toipuu siitä jään painosta pikkuhiljaa. Ja tämän takia myös Suomen
pinta-ala kasvaa vähitellen. Suomen ei tarvitse valloittaa muita maita. Mitä faktoja sä olisit ottanut mukaan tähän videoon? Mua kiinnostaisi kuulla myös sun kotimaan luonnosta. Millä tavalla se eroaa Suomen luonnosta. Ja muutenkin olisi mielenkiintoista lukea teidän kommentteja, ja jos näistä videoista on hyötyä, niin olisi hienoa, jos sä voisit jakaa näitä sun kavereille ja kaikenlaisissa verkostoissa. Sulle se on vain muutama klikkausta, mutta tälle kanavalle se merkitsee tosi paljon. Nähdään taas. Moi moi!